Terveisiä PTC. Ja sitten meillä on tää tällainen Soarer. Tällainen teipattu Soarer. Mille Soarer kuulostaa? Aika hyvät, aika hyvät, aika hyvät. Ja sitten täältä näin virolainen, anna mennä. Hyvin paukkuu. Sitten täällä on tällainen matta musta Supra, anna mennä. Hyvin paukkuu. Sitten täällä on neloskoppainen Supra. Jumalauta, säätänä! Lauta! Pitää paukkua.